Tervetuloa meidän kotiin. Lähdetään katsomaan ekan meidän keittiö. Se on ihan päheä. Kuten tämä on tällainen maskuliininen yleensä tämä keittiö, niin johtajan piti saada tänne jääpallakone ja sitten tietenkin pitää olla pesukone. Ja ettei elämä tulisi yhtään vaikeammaksi, niin totta kai täällä pitää olla niin kuin toinenkin pesukone. Lapsiperhe, kun ollaan pujaka. Katsotaan kylppärisauna osio, meidän spa-henkinen meininki. Eli bling blingi on saumassa ja laatassa ja kaksi suihkuu, lapsiperhe tietenkin. Katsotaan vielä toi meidän sauna. Tyylikäs. Ite tykkään. Lähdetään tänne yläsiipeen. No, tässä on meidän sellainen oleskelu kautta peli kautta TV-paikka. Et sitten se on varmaan aika junioreiden käytössä. Ja saadaan täältä henkseleitä paukutella ja katsella, että mitä nuo naapurit täällä puuhaa. Mennään sitten tuonne makkariin, missä kaikki magic happens. Tässä tää on. Miehekäs huone ja Tina katto Amerikasta. Ja kyllä tässä maskun sängyssä ihan kelpaa ja makoilla. Okay. Te näette nyt meidän kämpä. Nyt mä lähden tekemään vähän viimeistelyä. Ja me nähdään messu, millainen tästä tuli.